Sait sun puhelimen toimimaan. Sekastui just sopivasti. Mennäänkö sun luo? Mennään vaan. Olisi ihan kiva tietää, että kuka sä oot. Erkka, tässä on mun sisko Maura. Maura Erkka. Tulit sä sillä reissulla raskaaksi? Nyt tää menee todella oudoksi. Rinja kertoi mulle, mitä sulle tapahtui, kun sä olit 17. Sulla ei ole mitään tekemistä sen asian kanssa. Oot sä varma? Mitä jos sä kertoisit sille totuuden? Että sä juotit mut humalaan ja raiskasit mut. Eikö sä ollenkaan muista, miten sä käyttäydyt siinä hotellissa? Sä katoat mut moneksi päiväksi. Valehtelet mulle nimes. Sä et anna itsestäsi mitään, mikä olisi totta. Älä sulje sitä ovea!